Kaikilla on joku intuitiivinen käsitys omasta äidinkielestä, jonkunnäköinen ymmärrys. Meillä on joku malli meidän päässä siitä, että millaiselta suomen kielen pitäisi kuulostaa. Ja tämä malli on niin automaattinen, että me yleensä ei edes tiedosteta, että se on olemassa. Et vasta sellaisessa tilanteessa, missä joku poikkeaa siitä mallista, että esimerkiksi jonkun vieraan murteen puhuja tai suomen opiskelija tulee vastaan, niin me havaitaan, että joku meni nyt pieleen, mutta se on yleensä tosi vaikea määritellä, että tarkalleen ottaen mikä se on, se asia, mikä tässä niin meni pieleen ja mitä pieleen meneminen tarkoittaa. Että se on vaan, että joku ääni sen puhujan puheessa kuulosti tosi oudolta tai se taivutti jotain sanaa omituisesti tai pisti sanat väärään järjestykseen lauseessa. Et kaikille kielenpuhujille tai natiivipuhujille on tavallaan rakentunut tällainen niin kuin äärimmäisen tarkka ja täsmällinen järjestelmä kielioppisääntöjä omaan päähän, vaikka sitä harvoin itse tulee edes niin tiedostettua. Niin sitten voidaan kysyä, että mitä kaikkea tämä järjestelmä oikein pitää sisällään. Eli voidaan lähteä liikkeelle siitä, että kielen voi purkaa osiin tai niin kuin erilaisiin osa-alueisiin. Ja tämä osa-aluejaattelu on jonkun verran mielivaltainen, ja tämän videon tarkoituksiin tehty tietenkin, ja on olemassa erilaisia malleja ja keskustelua siitä, että miten tämä kategorisointi pitäisi oikeasti tehdä. Mutta nyt mennään tällä, että laajalla skaalalla kielioppi voidaan jakaa karkeasti ottaen seuraaviin osa-alueisiin, tai siis näihin osa-alueisiin on fonetiikkaa, morfologiaa, lauseoppia ja semantiikkaa. Et jos nämä alueet on hallussa tai tietää, mitä nämä tarkoittaa ja mitä pitää sisällään, niin on aika hyvä käsitys siitä, että millaisia asioita kielen tutkijat tutkii. Nyt jos lähdetään liikkeelle vaikka fonetiikasta, niin fonetiikka on tämä kielen tutkimuksen haara, joka tutkii äänteitä. Että miten äänteet muodostuu ja miten ne muodostaa sanoja ja rakentaa merkityksiä. Ja fonetiikkaa tosi usein tutkitaan tavallaan niin kuin luonnontieteiden kautta tai tällaisten niin kuin luonnontieteellisten metodien keinoin, että laboratoriossa voidaan mitata äänearvoja ja se, että miten ihmisen tavallaan niin kuin ääntymäelimistö toimii niin, ja miten sitä tutkitaan, niin se menee sitten puolestaan jo niin kuin biologian puolelle. Sitten taas jokaisella kielellä Suomesta, Ruotsiin ja Englantiin ja Kiinaan on oma äänenjärjestelmä, ja ne kaikki jonkun verran poikkeaa toisistaan. Ja silloin kun opetellaan uutta kieltä, niin yksi ensimmäisistä askelista on tietenkin selvittää, että miten tämä järjestelmä eroaa sun lähtökielen järjestelmästä. Ihmisethän hahmottaa äänteitä kategorisesti, tai silleen kategorioiden kautta, että suomalaisten mielessä esimerkiksi on olemassa kategoria S. S-kategoria, joka pitää sisällään aika ison laajan valikoiman kuitenkin silleen tosi erilaisia sibilanttiäänteitä, joita on niin kuin suhu-ässää ja on terävää ässää, ja ne kaikki kuulostaa vähän erilaisilta, mutta me ei kategorisoida niitä tavallaan niin kuin eri äänteiksi, että ne on kaikki ässää, joku on vähän omituisempaa ässää ja joku vähän vähemmän, mutta ne on ässää kaikki yhtä kaikki. Mutta sitten taas esimerkiksi venäjän kielessä se sama tavallaan niin kuin massa äänteitä, joka meillä kaikki ne eri äänteet kategorisoituu S-ksi, niin venäjän kielessä se sama jaottelu voidaan, tai sama alue jaetaan silleen 8 eri äänteeseen. Että siellä on 8 eri ässää tietyssä mielessä. Että tämän tyyppisiä asioita ihmetellään fonetiikassa. Minkälaisia äänteitä on, miten ne muodostetaan ja miten niitä kategorisoidaan. Sitten siitä askel eteenpäin niin päästään morfologiaan, eli muoto-oppiin, joka tutkii sanojen muodostamista ja taivuttamista. Ja sitten taas morfologiaa ihmetellessä voidaan lähteä liikkeelle siitä, että kielessähän on morfeemeja. Ja sitten jos kysytte, että mikä on morfeemi, niin morfeemi on kielen pienin tällainen palikka, joka muovailee sen sanotun asian merkitystä. Esimerkiksi päätteet.
sanotaan vaikka, että meillä on sana kissa, ja mä haluan ilmaista, että mä omistan sen kissan, niin siinä mä teen, niin kuin mä just äsken tein, että mä liitän sen perään omistusliitteen, että vaikka kissani. Eli tässä se niin ni-liite, niin se on morfeemi. Ja kielet toimii just näin, että meillä on erilaisia morfeemeja, ja niitä sitten ladutaan yhteen ja koostetaan niistä sanoja ja edelleen lauseita. Ja on olemassa erityyppisiä morfeemeja, ja eri kielissä painotetaan eri morfeemeja, tai siis eri morfeemityyppejä, niin eri tavoin. Esimerkiksi englannin kielessä harrastetaan tosi paljon tällaisia morfeemeja kuin prepositioita, eli tällaisia piensanoja kuten in, at, to, from, with, tyyppisesti. Tällaisia piensanoja, joilla ilmaistaan niin asioiden sijaintia ja suuntaa ja tekemisen tapaa ja tämän tyyppisiä niin abstrakteja asioita. Suomen kielessä prepositioita ei oikein ole, että niiden tehtävät on annettu sijoille, eli päätteille, jotka modifioi sitä, että mitä sana tarkoittaa just tämä niin kissa versus kissaa, kissasta kissaan tyyppisesti. Eli illatiivi, allatiivi, genitiivi, näitä, mitä on ala-asteella hakattu päähän. Ja suomen kieli on, jos ei poikkeuksellinen, niin ainakin erottuva sen takia, että täällä on niin massiivinen tämä meidän sijajärjestelmä. Englannin kielessä ei ole, eikä kovin monessa, Unkarissa on ja monessa muussa, mutta se on poikkeuksellista, että on näin laaja sijajärjestelmä kuin mitä Suomessa on. Eli tämän tyyppisiä asioita tutkii morfologia, eli että miten äänteet muodostuu morfeemeiksi ja siitä sitten edelleen sanoiksi. Ja siitä sitten seuraava askel, seuraava iso alue kielen tutkimuksessa on syntaksi, eli lauseoppi, eli se, että miten sanat muodostuu lauseiksi, miten lauseita tuotetaan. Eli on havaittu, että ihmisethän ei tuota sanoja pötköä mitenkään sattumanvaraisesti, vaan sitä kaikkea ohjaa joku logiikka, joku kaava. Ja lausetutkimuksessa sitten niin pyritään kartoittamaan sitä, että mikä tämä kaava on. Kaavaan kuuluu muun muassa se, että suomen kielessä jokaisen lauseen tärkein palikka tai lauseen jäsen on verbi. Lausetta ei voi muodostaa ilman verbiä tai predikaattia. Ne on sama asia. Ja predikaattia lähdetään sitten täydentämään muilla lauseen jäsenillä. Ja tämä menee nyt vähän tekniseksi, mutta predikaattejahan voi jaotella eri tyyppeihin myös sen mukaan, miten monta ns. Niin kuin pakollista lauseen jäsentä ne vaatii tuekseen. Että meillä on 1-paikkaisia ja 2-paikkaisia ja 3-paikkaisia tai 0-paikkaisia predikaatteja. Et 0-paikkaisesta predikaatista voisi heittää esimerkiksi vaikka 100 piste. Se 100, se toimii lauseena niin täydellisesti yksin. Se ei tarvitse mitään lisää. Se on 0-paikkainen sen takia, että se toimii yksin. Sen sijaan aivasti on 1-paikkainen verbi, koska jos mä sanon vaan aivasti, niin sehän ei ihan hirveästi informaatiota anna. Se vaatii tavallaan niin kuin tuekseen tekijän. Et aivasti ei ole lause, mutta Jussi aivasti on. 1-paikkainen verbi vaatii sen niin kuin yhden asian lisää, eli tässä tapauksessa niin kuin Jussin, sen niin kuin subjektin siellä, jonkun, joka aivastaa. Ja sitten vastaavasti korjata on sellainen sana, joka ei toimi yksin, eikä edes muodossa suutari korjasi, vaan se tarvii vielä sen objektin, jota korjataan. Et suutari korjasi vaikka kengät. Suutari korjasi kengät. Et tässä on niin kuin 2 pakollista lisäystä tai täydennystä, mitkä on, ja näin edelleen. Tietenkin tämän tyyppisiin lauseisiin voi lisätä myös tällaisia vapaaehtoisia täydennyksiä, kuten suutari korjasi kengät eilen esimerkiksi, mutta tämä jaottelu perustuu siis siihen, että mitkä on nämä niin kuin pakolliset täydennykset, mitkä siihen predikaattiin on lisättävä tai mitä se predikaatti vaatii tuekseen. Ja tietenkään tämäkään silleen jaottelu ei ole, tai malli ei ole mikään silleen täydellinen, ja kielen tutkijat jatkuvasti vääntää ja kääntää siitä, että miten näitä asioita oikein pitäisi kuvantaa. Mutta näin niin kuin esimerkkinä. Eli fonetiikkaa, morfologiaa ja syntaksia. Ja kaikki nämä alueet kulkee käsi kädessä keskenään ja limittäin, ja niiden rajat ei ole mitenkään selkeät. Et näiden kategorioiden välissä esiintyy tutkimusalueita, kuten vaikka niin kuin morfofonologia-niminen alue, jonka nimi kuulostaa ääntämisharjoitukselta, missä tutkitaan just tätä niin kuin
kun fonetiikan ja morfologian rajat ei ole mitenkään selkeitä. Että siellä välissäkin tapahtuu asioita, jotka ei niin kuin, ole selkeästi kumpaakaan välttämättä tai niin yksioikoisesti jompaan kumpaan kuuluva. Ja vastaavasti on olemassa morfosyntakseja, joka sitten ihmettelee myös tällaista raja-aluetta. Sen lisäksi ei pidä unohtaa myöskään sitä, että kielihän ei ole mikään niin kuin matemaattinen järjestelmä tai luonnontieteellinen järjestelmä, että se toimii ihmisten päitten sisällä. Täällä niin kuin merkityksellisyyden ja tulkintojen ja tunteiden maailmassa. Ja se, että millaisia merkityksiä kieltä nämä niin kuin erilaiset ainekset tuottaa ja miten niitä tulkitaan, niin se on myös ihan oma tutkimusalueensa. Sen tällaista niin kuin merkityksellisyyden tutkimusta kutsutaan semantiikaksi. Eli semantiikassa analysoidaan sekä foneettisia, että morfologisia, että syntaktisia asioita ja kartoitetaan, että miten ihmiset oikein yhdistää merkityksiä tällaisiin kieliopillisiin ilmiöihin. Ja semantiikka lähtee liikkeelle siitä, että todellisuuttahan ei ole ikinä mahdollista kielentää mitenkään täysin täsmällisesti. Että sanotaan, mä menen jonnekin saarelle ja siellä asuu joku alkuasukasheimo. Ja joku sen heimon jäsen tulee mulle ja osoittaa puuta ja sanoo buu. Ja mä voin tästä tehdä päätelmän, että buu, niin se tarkoittaa puuta. Mutta se olisi tosi epätäsmällinen päätelmä, koska mä en voi tietää, että tarkoittaako se yksittäistä puuta, vai tarkoittaako se metsää, vai tarkoittaako se jotain niin kuin tiettyjä puulajia. Ja tavallaan niin kuin minkälaisia sanoja ja minkälaisia konsepteja tässä näiden ihmisten mulle vieraassa kielessä niin on, ja millaisia asioita he kokee niin kuin merkitykselliseksi kuvata. Niin se on sitten niin kuin asia erikseen. Tai sitten tyyppiesimerkki suomen kielestä, missä on tosi monipuolisesti esimerkiksi lumen kuvaamiseen käyttäviä sanoja, että on, niin kuin, on nuoskaa ja on nietosta ja on loskaa ja räntää ja hankea ja tuiskua ja pyryä. Paljon tällaisia sanoja, joita on tosi hankala kääntää niin kuin etelämmässä esiintyville kielille, joissa ei ole välttämättä tarpeellista kuvata lunta sillä samanlaisella resoluutiolla kuin täällä niin kuin pohjoisella planeetan alueella. Niin, no tästä just näkee sen, että eri kielet kuvaa todellisuutta eri tavalla, mutta sitten myös kielten sisällä eri kielivariaatiot, kuten murteet, niin niissä on myös eroja. Ja myös ryhmien sisällä sit yksilöt ja tilanteet muokkaa myös sitä, että miten niin kuin yksittäiset äänteet tai sanat tai lauseet tulee tulkituksi. Joo, tällaisia asioita tutkii semantiikka.